When the band had heard the demos and had an inkling of what the new album would sound like, it was time for the Nightwish summer camp. The band would spend 3 months isolated in the wilds to enjoy the Finnish summer, and most importantly, to rehearse an album full of metal music. Tiedätkö, että aika kultaa muistot. Jotenkin mulla oli sellainen kuva, että me osataan soittaa. Ne harhakuvat karisi. The Finnish foursome kickstarted the camp, their intention to bravely build the rehearsal studio without the technicians. Olihan se suuri shokki. Juman kautta muusikko joutui itse laittamaan kannut alusta pitäen kasaan ja vaihtamaan vielä kalvot ja virittämään ne. Tämä on ennen kuulumaton julkeata toimintaa, mutta ehkä se tekee ihan hyvää silloin tällöin itsekin tutustua siihenkin puoleen. Nämä tosiaan pääsi käymään, että ei ollut teknikoita paikalla. Aluksi me tultiin tänne hirvittävän kamaläjän kanssa ja sitten sitä niin kuin hiki päässä kannettiin laatikoita 1,5 vuorokautta ja viriteltiin tuolla ääniä ja taajuuksia ja kytkittiin joku piuhe ja sitten huomattiin, että se oli päin mäntyä ja sitten kaikki se, mitä me oltiin tehty valmiiksi esimerkiksi tuolla tarkkaamon puolella, niin siinä vaiheessa, kun Geneellekin miehet tuli mittailemaan, niin kaikki meni uusiksi, kaikki järjestys, pöytä piti kantaa pihalle ja tuoda pienempiä ja kääntää täysin toiseen suuntaan. Ja kalibroijat, ne on tarkkoja kavereita, kun siellä tulee joku 0,2 millisekunnin heijastuma tuosta seinästä, niin tämä suunta ei käy. After some initial hiccups, the rehearsals got underway, and everybody was instantly on the same page. Kärkä oikein! Ajoin! Ottaa varsinkin huomioon, että edellisestä yhteissoitosta on aikaa. Mitä sitten tulee 11 kuukautta tämän kuun puolivälin tienoilla, niin se on yllättävän pitkä aika. Niin siihen nähdään jo ensimmäiset raapimiset ja yritykset, niin hyvää enteileviä. Tännekin reenattiin, niin kyllä ne alkaa aueta sitten. Tänään oli ensimmäinen vähän semmoinen heviimpi biisi, niin kyllä siinä jo vähän kuuntelin. Kädet pystyy ja mossausta. En tiedä, onko se iän tuoma juttu, kun ei se näyttämisen halu ja vimma, niin se on ehkä karsiutunut taas vielä enemmän pois. Että mennään vaan biisin ehdoilla eikä sillä kikkailulla. Tai silleen, nyt se tuntuu, en tiedä, nyt sit, kun sovitellaan tässä 3 kuukautta, minkälaista prokeeta sieltä tullut. Niin riffi päättyy aina fissään. Ja Kertsin jälkimmäinen puolisko A. Ensin vedin eestä ja sitten laskin sisään. Rehearsing the demo songs is teamwork. Each member adds his or her personal touch to the songs. And during the rehearsals, ideas keep on flying. Mut kyllä mennään nytkin, kun ollaan noin 3 biisiä käyty läpi ja näin, niin kyllä sinne koko ajan jotain pieniä juttuja tehty ja pieniä muutoksia. Ja varmasti sitten just semmosia viimeistelyjä, joilla saadaan sitten ne biisit heräämään henkiin. Tai semmoisia pieniä koukkuja, millä saadaan vähän mielenkiintoa vielä lisää siihen biisin kokonaisuuteen. Jukka kelasi tuossa yhteen osaan, että pitäisikö tähän niin kuin komppiin päähän saada vähän jotain juttuja. Toi lepää nyt niin kuin tuolla yhdessä suunnassa, meidän pitäisi ehkä bassolla ja rummulla tehdä, joka lähdetään testaamaan. Kokeile filliä, aha, siihen tulee tollainen paino, mä otan bassolla samanlaisen. Mutta no niin kuin pääpiirteissään rakenteet ja muut, niin ei ne ihan hirveästi enää tässä vaiheessa muutu. Ehkä tälle etukäteen. Sitten kun päästään kaikki tuonne soittamaan, ja, niin ne tulee yleensä aina sit sinne soittotilanteessa kukin vuorolla ehdottelee, mitäs jos lopetettaisiin ja mentäisiin juomaan vaikka. Mutta mä kävin muuten. Mulla on ikinä harrastettu sellaista, että meillä on 2 soloa samassa biisissä. Onko se on liina osa? Kaikissa missä biisi pitää alkaa kyllä soololla ja vähintään 2 sillä välissä. Ja loppuun menee. Kaikissa hienoissa biiseissä on vähintään 2 kitarasooloa ja kaikki hienot biisit alkaa kitaran introlla, että ei toi ole vieläkään täydellistä levyä tullut. That's it for this time. The Nightwish train runs on schedule, and in the next episode, more hobos will jump on board. Ja tietysti odotetaan innolla sitä hetkeä, että saadaan Floor ja Troy tänne, että ollaan koko pumpulla kasassa. Se tulee olemaan tosi nastaa vetää
laulajan kanssa, laulumelodian kanssa noita biisejä, että saattaa löytyä ihan uusia luottamuksia.